Ok, Tuomas Petrolleista moro. Vähän asiaa rumpusoundeista ja rumpujen virittämisestä. Olisi keikkasettiin kalvojen vaihtojen virityskuviot käynnissä. Eli vähän sampleja siitä, että mitä vanhoilla. Nämä oli setissä kiinni kun ostin. On teipijämää ja teippiä ja kaikkea roinaa kiinni, sekalaiset kalvot, vähän erilaiset kalvoa ja Vassarissa on uudet kalvot, ei varmaan ole vireessä, koska nostelin just autosta vähän aikaa sitten keikkareissun jäljiltä pois, mutta viritellään sekin tässä. Ja setti mikä on kyseessä, Taman Star Classic Birch Bubinga rungolla, vanhaa kunnon hyvää Japania. Tai Japanissa tehty setti, Star Classic. Niin, annetaan tästä. Virvelinä Ludwigin Blackmagic 14.6,5. Setti on 12, 16, 18, 24 passaria. Niin, lähdetään näytteistä ennen viritystä suoraan keikka-auton perästä kylmästä, sen verran että on lämminneet tässä sisällä, niin lähdetään siitä liikkeelle. Eli ensimmäinen ääninäyte. Sellaista. Ja kapulana tietysti Drum Tailor Tuomas Mean Machine. Signature-kapulat eli maailman parhaat rumpukapulat just mulle. Ruvetaan kalvorallia ja katsotaan mitä sitten kohta tapahtuu. Joo. Sitten vähän. Eli kalvoiksi menee Evanssit. Resokalvoiksi Evanssin G1 kirkkaat ja lyöntikalvoiksi tällä kierroksella päätin laittaa Evanssin G2, mutta pinnotetut, eli klassikko valinta valkoista pinnattua kalvoa pitäisi toimia. Niin talossa kuin puutarhassakin tavoitteena pikkasen semmonen kontrolloidumpi soundi kuin kirkkaissa. Mutta katsotaan, heitetään uudet kalvot tuonne paikalle ja tsekataan miltä sitten rupeaa soundimaan. Aika paljon löytyy kaikenlaista mujua. Ja tietty yksi homma, minkä voisit tehdä, kun kerran on kalvot irti, niin suosiolla käydä kaikki ruuvit läpi. Koska kyllähän se ärsyttää, jos on muuten setti kondiksessa ja kalvot vireessä ja sit jää se yksi helisevä ruuvi tänne rummun sisään. Mieluummin käydä nyt tässä samalla läpi. Ok, uusi kalvo paikallaan, ruuvit hollillaan, viisteet ja vanteet putsattuna, niin mitä sitten? Sitten kiristän seuraavaksi ihan näppituntumalla ruuvit sen verran, että ne nyt tapaa vanteeseen mutta ei ole vielä yhtään jännityksessä. Sitten kun mulla on ruuvit paikallaan, mä tsekkaan, että kalvo olisi mahdollisimman keskellä joka suuntaan. Ja sitten mulla on jostain syystä semmonen vamma päässä, että kalvon logon ja rummun logon pitää olla samaan suuntaan. En tiedä, ei sillä pitää merkitystä, mutta sillä lailla mä sen teen. Sitten kun mulla on kalvo tässä keskellä, niin varttikierros
tasaisesti joka paikasta. Ja siis siitä kohdasta, kun ruuvi oikeasti tarraa vanteeseen, niin siitä otetaan se varttikierros. Sitten voi vähän venytellä sitä paikalleen ja sitten ehkä ottaa vielä sen toisen varttikierroksen tasaisesti joka paikasta. Kas noin. Nyt se jo soi jollain tavalla. Sitten tästä eteenpäin käytetään tunebottia, missä mulla on hertsit valmiina ja siitä lähdetään sitten virityshommaan. Noniin, nyt olisi uudet kalvot paikallaan. Eli sinänsähän näissä prosessi on ihan sama kalvoista riippumatta. Ja kaikki viritetty. Tsekataan miltä ne kuulostaa. Pykälään nostin virettä siihen mihin on tottunut, mutta tältä nää kuulostaa virityksen jälkeen. Ihan jees. Kelpaa soitella. Nähdään keikalla.